Rassakin leftas. Niinpä leftas. Nyt tää on se attempt. Jo. Please. Mitä? Mitä? Bro, Tää oli niin nopee. Mitä? Okei, onks tää oikeesti näin helppo? Mitä? Tää oli joka tuuri tai tää on ihan vitsi helppo. Ei, Venä. Älä sano me tehtiin tästä liian helppo. Ei voi olla liian helppo, ei mitenkään. 252. Mitä näissä on näissä aiemmista? Tämähän oli se OK-versio, 170. Mulla on kyllä pari deleitä.